käy. Tervetuloa hyvät katsojat jälleen tänne Haapamäki Racingin videoblogin pariin. Minä olen Veiska. Olen täällä Jyväskylän paviljongin huoltoparkissa, jossa Henkka ja Marko ovat juuri huollossa parasta aikaa ja auto siinä pikkuhiljaa valmistuu ja he pääsevät yötaukoa viettämään seuraavaksi. Pojat ovat tahkonneet tänään tuolla sitruunalla sellaisia aikoja, että oksat pois. He ovat 13 ajetun erikoiskokeen jälkeen ajaneet 10 eri erikoiskokeelle pohjat, joten siellä on ollut nyt vauhti tänään kohdalla. Mennäänpä hieman kyselemään tiimiläisiltä, että miltä tähän mennessä ajettu kilpailu on tuntunut. Jaha, stallipäällikkö, miltäs täällä Citroenin pellin alla näyttää? Onko huomiseen kilpailuun keskoskaappi valmiina? No joo, toi pampersi täytyy vielä vaihtaa tuohon tehostajan korkin alle, kun se saatana mehii jatkuvasti, että pojat on siellä vissiin vähän kisutellut, kun näyttää siltä, että kierroksia on ollut, kun ne lykillentää tehostajasta pihalle. No suurimmilta vaurioilta on vältytty tähän asti. Joo, ei mitään ollut ongelmaa vielä, että toivottavasti menee samanlaisesti tästä eteenpäinkin, että kyllähän se kovaa pressi on tässä matalalle autolle, kun pohjapanssarin varassa mennään koko ajan, että se on miehille ja autolle kovaa homma. Kyllä vain, ei muuta kuin laittakaapas osat kiinni kunnolla. Kiitos. No niin, mennäänpäs kysymään kuljettajaparin kommentit tähän hetkeen. No niin Henkka, onneksi olkoon. 13 ajettua erikoiskoetta, 10 pohjaa. Mitkä omat tunnelmat? Kyllä tunnelmat on erittäin hyvät. Ei voi valittaa kyllä yhtään, että kisa on puolivälissä vastaan, että ei parane juhlia kyllä vielä. No miten, onko tie ollut huonossa kunnossa? Miten auto käyttäytyy siellä? Ihan ok latu, jos niin kuin normi Nesterralliin vertaa, että lankamaa oli eilen ihan järkyttävä, mutta sieltäkin selvittiin ilman suurempia vaurioita, että tänään meni yksi rengas tuo Päijälässä, mutta ei vaikuttanut mitään kyllä ajamiseen, kun takapyörä meni, että on se pahaa, mutta kaikille se on sama. Oikein, ei muuta kuin yö levolle sitten ja huomenna kahta kovempi prässi päällä. Kiitos. Kysytäänpäs Markon mietteet vielä tähän lopuksi. Siinä annetaan viime hetken ohjeita yötauolle. No niin Marko, onneksi olkoon hienosta ajosuoritteesta Henkan kanssa. Miten kommentoit näin Hantin puolelta ohi tämän päivän koitosta? Ei mitään, päivä sujui tosi hienosti ja ajo oli hyvä ja nopeaa ja ei suurempia virheitä mitään, että kyllä kaveri ajaa hienosti. Millä taktiikalla huomiseen päivään? Kyllä sinne varmasti lujaa täytyy lähteä ajaa ja huominen on paljon rankeampi, se on kiviä. Kiviä reitillä tulee olemaan paljon, että vähän täytyy tarkkailla ja kurkkia, mutta koitetaan pitää järki mukana. Oikein, ei muuta kuin onnea. Otetaanpas Hannultakin tähän väliin. Miltä vaikuttaa tämän kuljettajaparin toiminta tänään? Aika kuuliaiselta. Ohjeena oli, että nostetaan vauhtia, mutta ei riskitasoa. Ja se on pitänyt? Se on pitänyt erittäin hyvin. Ohjeet on ilmeisesti huomiselle päivälle jo annettu vai ovatko ne vielä aamun aikana tulossa? Kyllä ne on ihan selvät, että aamupäivällä nostetaan vähän vielä sitä johtoa ja lisätään johtoa ja iltapäivällä sitten mennään varovasti kiviä kierrelle ja säilytetään johto. Tavoitteena on luokkavoitto ja semmoinen dominointi, että meillä on pohjat useimmilla pätkillä. Hienoa. Kiitoksia. No niin, siinä olikin varmaan blogi tältä erää. Me päästämme siitä pikkuhiljaa Haapamäki Racingin tuonne yötauolle ja auto saadaan tuonne Park Fermeen. Minä lähden tästä nyt pikkuhiljaa tilaamaan sapuskoita tuonne elokuun lopussa oleviin venetsialaisiin tuolta elintarviketukku Rikaiselta. Ja siitä sitten varmaan minäkin painun pikkuhiljaa tuonne pehkuihin ja näin. Täällä Veiskaa ja huoltoparkki.